Pate, äijä palasi Tampereelle ja Nokia-areenalle. Miltä puitteet vaikuttaa? No ihan siistit kyllä, että vaikka Jipan puolella ollaankin, niin vähän harmittaa, mutta ei, hienot puitteet ja tota, tämä nyt viime kesänä jonkun verran käytiinkin, että sillä lailla tuttu paikka, mutta tota, mikäs täällä Tappara ja Jipan pelatessa? Mitä joukkuekaverit on puhunut näistä puitteista? No, kyllä ne on tykännyt, että ei ole mitään valittamista kyllä, että kyllä sitä huomaa, että kuitenkin uusi halli ja sitten on vähän kasinoa ja hotellia ja kaiken näköistä, niin tota, kyllä ne on tykännyt. No mitäs sä teit pidemmän sopparin Kolumbuksen kanssa tälle kaudelle ja nyt teillä tosiaan alkukaudesta on ehkä ollut vähän nihkeitä joukkueena, mutta mitä sä näet, minkälainen jengi teillä on koossa? No siis joo, kyllähän meidän parempi jengi pitäisi olla, mitä ehkä tulokset näyttää, että aika huonosti ollaan pelattu ja kyllä se sit tuo tulostavalla näkyykin, että ei ole hirveästi pinnoja eikä voittoja kertynyt, niin vähän sillä lailla vaikea alkukausi on kaikille, mutta tota, ihan on 70 peliä kuitenkin aikaa, että ei tässä, eikö 72 taitaa olla itse asiassa. Kyllä tässä aika on kääntää kelkkaliin. No nyt on vastus niin sanotusti kovimmasta päästä näissä kahdessa pelissä, hallitseva mestari vastassa. Siellä on pari tuttua suomalaista. Minkälaisia pelejä sä odotat näistä kahdesta? No joo, kyllähän se hyvä testi on meillä, että tosiaan on pelattu vähän ei niin hyviä jengejä vastaan, tuossa ei ole oikein voitettu, niin nyt saadaan tänne hyvä vastus heti, että tota, ei niitäkään ihan hirveätä ilotuljetusta kuitenkaan tämä kausi on vielä ollut, että ei sielläkään ihan helppoa ollut, niin tota, kyllä siellä varmaan aika nälkäinen porukka on vastassa, niin kyllä hyvin saa pelata, jos meinaa pinnat ottaa Kolumbuksen mukaan. No Sassa oli tuossa jonkun haastattelun antanutkin, että se on hiukan kateellinen teille suomalaisille päästä Tampereella pelaa, niin miten spesiaali keissi tämä on, että pääsee kotikaupungissa pelaamaan NHL-ottelu ja uudella areenalla? No on tämä aika siistiä kyllä, että kuitenkin 4 vuotta sitten Helsingissä päästiin Sassan kanssa pelaamaan ja nyt pääsee kotikaupunkiin, niin on tämä vähän erilainen fiilis sillä lailla, että vähän ehkä siistimpi, että pääsee täällä, mutta olisi se ehkä vähän kivempi olla Hakamettässä pelata hyvien vanhojen aikojen kunniaksi, mutta tota, kyllä tämäkin toimii ihan hyvin. Niin, vähän erilaiset meiningit on nyt Tampereella tämän pari päivää, tämän viikonlopun. Miten paljon ehdit kavereita näkee tässä? Kyllä tässä näkee, että ollaan aika paljon mökillä saunattu ja tota, kaiken näköistä touhuttu tässä. Et ihan kiva, kun on ollut sillä lailla vapaa-aikaakin, että ei ole koko ajan tarvinnut juosta paikasta toiseen. Et saanut vähän rentoutuakin ja nauttii Tampereesta, niin tota, ihan kiva reissu ollut tähän asti. Onko vienyt jätkiä mustalle makkaralle? En ole vielä, että kyllä ne on semmoista, sen verran palautetta antanut aamupalaista ja kaikista muista, niin en mä ehkä viitti, että tota, että pidetään se tälläin meidän tamperelaiset tai meidän tota, tiedossa vaan. No mitäs suomalainen safka, miten jätkillä uppoaa? No ei, kyllä ne on suurimmasta osasta tykännyt, että tota, ne on niin simppeleitä, että syö pelkkää ranskalaisia ja kaikkea tämmöistä. Että vähän jotain erikoisempia poroja ja kaikkea tämmöistä, niin en tiedä viittiinkö ne edes maistaa, mutta tota, kyllä muuten on vissiin tykännyt kuulemma. No, Tampere on kehittynyt tässä kanssa parin vuoden aikana huimasti, on tullut uutta areenaa ja kaupunki kehittyy koko ajan. Mitäs Kolumbus, minkälainen kaupunki se on? Joo, se on no, totta kai paljon isompi kaupunki ja tota, enemmän porukkaa, mutta sillä lailla urheilukaupunki kuitenkin ja yksi maan isoimmista yliopistoista, niin tota, sillä aika nuorta porukkaa ja tota, ihan sillä hyvän kokoinen, mutta ei nyt liian iso kuitenkaan, että ei ole ruuhkia eikä tämmöisiä hirveästi. Et tota, ollaan tykätty kyllä paljon olla siellä ja totta kai kiva kun sai jatkaa nyt ainakin seuraavat 4 vuotta siellä, niin tota, ollaan tykätty kyllä. Vähän enemmän aktiviteettia kuin Winnipegissä? No vähän enemmän ja ei niin pirun kylmää. Tota, vähän parempi paikka. No hei, mitäs loppukauden odotukset, minkälaiset odotukset sulla on omaa kautta varten? No ei nyt, lähdetään parantamaan peliä tässä päivä kerrallaan. Tota, ihan hyvä meininki oli ennen kuin tuli pikku takapakki tuossa loukkaantuminen, niin sitä ennen oli ihan hyvä tatsi ja hyvä meininki. Niin tota, lähdetään hakemaan sitä takaisin ja tässä on hyvä paikka tänään ja huomenna ottaa taas askel oikeaan suuntaan ja tota, parantaa loppukautta kohti. Oletko ehtinyt Tapparan pelejä, kuinka seuraa noita NHL-vuosien aikana? No on tässä jo jonkun verran, että kyllä sitä päivisin on yllättävän tylsää reenien jälkeen aina välillä, niin tota, kyllä sitä jonkun verran tulee pistettyä siimoreja tulille ja katsottua pelejä. Ja
ja tuli itse asiassa ihan klassikoakin katsottua nyt hetki pitkästä aikaa, niin on se aina hieno nähdä Tappara Saipa varsinkin, että hyviä muistoja tulee näistä peleistä aina mieleen. Niin, siellä sun vanha tuskapari Pappa Kuusela edelleen lätty lähtee. Joo, ei lopeta koskaan. Ei, kyllä se kyllä mä tiedän, että se ikävei mua sieltä yhdellä toisella puolella, mutta kyllä se tuntunut sillä tavalla vuosien varrella tässä, että se aina lähettää äijä siitä isompiin sarjoihin. Et toivotaan hienoa seurata kyllä ja toivotaan, että ottaisiin kaikkien aikojen parhaan pistemiehen tittelin tässä muutaman parin vuoden aikana. Kyllä. Hei, me toivotaan sinulle tsemppiä loppukauden peleihin ja tässä on myös Tapparan uutta tuotetta, mitä tulee myyntiin tuohon uuteen soppiin. Se on vähän uutta pipoa ja se toimii. Kaulahuivia ja sitten, millä pärjää. Koska ja jotain muuta. Ollaan Tampereella, niin siipiveikkoja siipikastiketta. Millä pärjää, kiitos paljon. Hei, tsemppiä peleihin ja loppukauteen. Yes. Kiitos paljon.